huomaatte seuraavaa, kun sit mä alkaa taas itkettää. Ei kai. On ihanaa ollut täällä. Mä oon niin kiitollinen, että olette täällä. Mä olin kerran, kun mä olin Tampere-talossa keikalla. Mun lukiokaveri tuli sinne, joka oli siis niin taitava se. Se oli niin taitava huilistaja laulaja, se oli kaikkea, mä osas kaikkea. Ja sitten se tuli niinku käymään siellä takahuoneessa, mulla tuli älytön olo, että miksi mä oon täällä keikalla? Miksi toi ei oo täällä keikalla? Miten tässä kävi näin? Mutta mä oon kyllä tosi iloinen, että mä saan olla täällä. Unelmia. Mä luot joka ikinä meistä Nothing.